No jos mä menen suoraan asiaan, mä haluan kertoa sinulle tänään visiosta, jonka Jumala on meille antanut ja johon sinut on kutsuttu mukaan. Nimeni on Matias Toivainen, Arm of Grace International toiminnanjohtaja, ja haluan kutsua sinut mukaan johonkin hyvin erityiseen, ennen näkemättömää, mitä tulee tapahtumaan ensi kesänä. Edellisen muutaman vuoden aikana Jumala on ollut kanssamme, kun olemme hänen kutsustaan ja hänen kanssaan tehneet hänen työtään läpi maailman haasteiden, läpi pandemian, läpi sodan, läpi vainojen. Olemme saaneet lähetysjärjestönä viimeisen 3 vuoden aikana julistaa Jeesuksen evankeliumi yli 300 000 ihmiselle 24 maassa, 4 eri maanosassa. Yksi hienoimmista mahdollisuuksista, jonka Jumala on meille antanut, on lasten ja nuorten tavoittaminen pelastuksen sanomalla. Tilastojen mukaan suurin osa ihmisistä, jotka päättää seurata Jeesusta, todennäköisesti sinä itse myös, kuten minä, tekee tämän ratkaisun alle 18-vuotiaana. Sen lisäksi Afrikan mantereella mediaani-ikä on alle 18 vuotta. Kun tavoitamme ihmisen hänen lapsuudessaan ja nuoruudessaan, hänellä on koko elämänsä aikaa nauttia ja iloita ja palvella Jumalaa. No miten tämä liittyy suhun? Me olemme huomanneet, että läpi jokaisen kansakunnan, jokaisella maanosalla sato on hyvin kypsää ja ihmiset ovat hyvin valmiita vastaanottamaan evankeliumin, mutta työmiehiä on vähän. Ja tämän takia mä puhun sulle nyt, koska kutsumme sinut mukaan julistamaan evankeliumia meidän kanssamme, lapsille ja nuorille. Tulevana vuonna, kesällä 2024, yhdessä kumppaneidemme Christ for All Nations ja suomalaisen The Legacy Projectin kanssa aiomme yhdessä vastata kutsuun, pakata laukkumme, lähteä Afrikkaan, mennä kylästä kylään, kaupungista kaupunkiin, julistamaan pelastavaa evankeliumia lapsille ja nuorille. Jokaisesta kirkkokunnasta, jokaisesta seurakunnasta, jokaisesta taustasta lähdemme matkaan yhdessä ja näemme vaivaa yhden sukupolven pelastumisen edestä. Uskomme ja tavoitteemme on tavoittaa 500 000, 500 000 lasta suomalaisina evankeliumilla ensi kesänä yhdessä suomalaisen seurakunnan ja meidän sukupolvemme kanssa. Ja siinä sinulla on hyvin todellinen paikka. Emme kutsu sinua mukaan ainoastaan tutustumaan lähetystyöhön, vaan oikeasti tekemään sitä ja oikeasti julistamaan evankeliumia ihmisille. No okei, ehkä sä ajattelit jotain semmoista, että Matias, kuulostaapa hyvältä, kuulostaa hienolta, olispa hienoa olla mukana osana jotain tommosta, mutta kato mua, en mä ole mikään saarnaaja, en mä ole mikään evankelista, mä oon vaan seurakuntanuori, mä en ole lähetystyöntekijä, mä en ole pastori, mä en ole julistaja. Ei hätää, kaikki on hyvin. Me tarjotaan kaikki mitä sä tarvit, että sä voit varustautua, sä voit oppia ja sä voit nousta siihen tehtävään. Näemme satoja kertoja joka vuosi, kun ihmiset, normaalit ihmiset, seurakuntanuoret, joilla on vaan sydämessä halu nähdä ihmisten kuulevan evankeliumin, he tulevat koulutettaviksi, varustettaviksi ja sen jälkeen 100 000 ihmiset ympäri maailmaa saa kuulla evankeliumia. Joten aiomme kutsua Christ for All Nationsista joitakin maailman tehokkaimmista evankelistoista Helsinkiin tulevana kesänä, kesäkuussa. Ja kaikki, jotka tahtoo tulla meidän kanssamme Afrikkaan, kutsumme sinut koulutettavaksi, varustettavaksi ja saat henkilökohtaista opetusta, varustusta, tukea, rohkaisua. Ja aiomme seistä toinen toistemme kanssa ja tukea, opettaa sinulle kaiken, mitä me itse tiedämme evankeliumin julistamisesta, jotta olet valmis tehtävään. Sen lisäksi emme ainoastaan lähetä sinua jonnekin hommiin, vaan me menemme yhdessä. Me ollaan kentällä joka päivä sinun kanssa. Me tuetaan, me rohkaistaan, me näytetään mallia. Jos sinulla on haasteita, me voimme kantaa vastuuta ja menemme yhdessä. Joten älä suotta ujostele, vaan lähde rohkeasti mukaan. Elämässä tulee silloin tällöin harvinaisia hetkiä, kun on vaan rohkeasti hypättävä mukaan. Ja vielä vuosikymmenien päästä olet kiitollinen, että uskalsit. Tule siis rohkeasti mukaan. Ensi kesänä 2024 lähdetään yhdessä tavoittamaan 500 000 lasta ja nuorta evankeliumilla. Jos Jumala kutsuisi sinua, jos kuulet hänen kutsun osallistumaan yhden sukupolven pelastumiseen, mitä sinä vastaisit?